Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa. Mistähän ne italialaiset käy ostaa sitten ne ruuvit, kun varmaan on joku ruuviliike erikseen. Koska rautakauppa se ei tunnu olevan. Kahden sentin kohdalle niin 2 reikää näin. No niin, Uuna vähän kauemmas. Meepä tähkän kanssa. Ai todella. No niin. Hyvä. 95 senttiä. Tässä on 93, ei tämäkään ole suora. Nää pitää vielä kääntää. Joo, se tulee mihin porasit, niin tulee tänne keskelle. Sulla on ihan liian siellä se. Sen käreen pitää olla puolivälissä sitä palkkia. ...94,5... ...87... ...43,5... ...on tästä sitten se pää. Älä nyt liian syvä. Tuleeko? Ei tule. No eikö tämä nyt oo tukevasti? Leukoja voi vettä. Nyt musta se on liian lähellä sinua se lauan pää. Että se... Pitikö tuo nyt siirtää sitten pois? Miten me päästään pois? No varmaan joudutaan nostaa se pöytä. No tuli musta nätit nuo mehikasvi kaktusjutut. Joo. Pärjääkö? No kyllä ainakin toistaiseksi näyttää, että ne ihan viihtyy. Tosin tosta yhdestä kaktuksesta oli jo katkennut tommonen. Kuka siinä oli käynyt? En tiedä, varmaan itsestään tuuli katkassu. 43 reunaa. Sä voit käydä sitten tupsuttaa nämä päät Pikkupensselillä maalaan ne mustoksi niinkö? ruskeaksi. Ei missään tapauksessa musta. Eikö tää on musta tää kehikko? En mä tiedä kattooko niitä ruuveja kukkua Kyllä niitä katsoo. tästä portaista. Niin, että onko se just eikä melkein. Parhana kun on jämäkäoloinen. No niin, älä siinä se katkii.
Näyttääkö se, että se on suurin piirtein suorassa? Suurin piirtein. Mä mietin, että nyt kun oot siinä, niin tästä olisi helppo laittaa tää toinenkin pää, koska nyt se kohta on siinä jo valmiina. Niin jos mä laitan tän tonne, mä annan sulle sen siihen, niin sä saat sen mätsättyä siihen. Sulla housut tippuu, niin mä en tiedä voiko näitä mitään käyttää. No siis se pääsee, se pääsee. Se pääsee. Niin, pitää varmaan tuosta nyt sitten laittaa, jos laittaa aina puolivälistä. Nyt saatiin Perkola-projekti valmiiksi. On metalliosat maalattu mustaksi, ne oli aiemmin vaaleanruskeat. Ja sitten puuosat vaihettiin suurimmalti osin. Pari lautaa pystyttiin hyödyntämään. Siinä oli vähän sekalaista pamputikkua ynnä muuta ja vähän romahtamista vailla. Ja puut on käsitelty tuolla tummanruskealla puusuoja-aineella samalla millä toi pöytäkin, mikä tehtiin tuohon. Ja sitten nyt laitettiin vielä noi valot tonne Perkolaan. Vähän jäi vielä uupumaan, että pitää varmaan jatko-osa tuohon tilata, niin saa sitten ton koko Perkolan. Ja sitten on noi visteriat, sinisateet, eli sinisateet istutettu niin kuin vastakkaisille kulmille Perkolaa, niin ne itse pitäisi kasvaa aika nopeasti, niin ne saa kasvaa sitten kokonaan tämän täyteen ja sitten ne kukat roikkuu tänne niin kuin Perkolan alle semmoisena sinisenä kattona tai violettina kattona. Ja sitten tarkoituksella nyt molemmista päistä laitettiin niin kuin yli noita puita, että sillä saadaan vähän sitten jatkettua Perkolaa ja saadaan se sinisade sitten sinnekin kasvamaan. Varmaan muutaman vuoden päästä sitten näkee lopputulokseen, että minkälainen siitä tuli. Saa sitä viiniä laittaa kanssa. Ei, me tähän laitetaan. Laitetaan tuonne rinteeseen sitä viiniä. Niin, oliko meillä sittenkin ohjelmassa kärrynkokuamista? No, sulla voi olla ohjelmassa mitä haluat. Mä ajattelin, että... No, mä ajattelin, että saisit mulle hiekkaa kerran. Niin, mitä jos välissä olisi laittanut hiekkaa ja mä olisin voinut mennä laittelemaan tiiliä. Se voisi olla. Täältä puuttuu ne prikaat. Sulla olisi kaivattu aiemmin, mutta sä et pyrit tähän niinku viisastelemaan. Ja sit perkele tuon. Sinä et ole sanonut, että sinä teet tämmöistä, minä en voinut tietää. Nyt sitten kun vielä keksit, miten tämä laitetaan tuohon kiinni, niin sehän olisi just aika pitkä. Mikä? Se tulee tohon. Tai sinne pitäisi olla tämmönen haaraum. Niin, tuossahan se on. Front. No. Bolts. Ja pull handle. Ei sitäkään kyllä ole tähän sitä piirretty. Plastic. Siinä lukee plastic. 9, joo, plastic. Ihan päivänselvä homma. No se on selväkö mikä. 9 muasta tuolla.
Jos oikein väsyttää. Mullapa on sulle heti ensimmäinen homma sillä, niin voit nämä kivet kärrätä tonne samaan paikkaan. Joo. Joo, ja sitten itse asiassa sillä voisi niitä tiiliä vettää tuolta autotallista. Eli mun puun juureen tulee vissiin tiili. Kyllähän se kävi tuohon kusasemassa, kun se on levitty nuo katteet tuosta. No varmaan, saa kai se lannottaa niitä puita. Mutta se ei tykännyt, kun sä sille sanoit, niin se käänsi sulle selään ja alkoi pyllöttää siinä. Hän on ottanut tuohon ikkunan eteen aurinkopaikalle pehemusteet ja järjestänyt ne omaa uskoon. Ja siinä on kivaa maata. Missä Uno? Toivottavasti ei tuolla pedin sisällä. Sieltähän se Uuno tulee. Vähän väsyneen näköinen. Joo, kyllä. Oli jossain nukkumassa nyt kyllä. Nätisti sekin tykkää tuolla kuitenkin sitten asettuu tuonne tähkän kanssa, vaikka ulkona on tottunut olemaan. Niin on. No niin, katsotapa. Miten tämä homma toimii. Se on hassu, kun se aina välillä vettää ja välillä ei. Tai niin kuin, että se kuitenkin jossain vaiheessa on tyhjentynyt. Joo.
Kummako tää ehkä ei sano sille, että nyt riittää. Niin tykkää etenkin painaa. Menisikö se pyörittämällä? Ei se taida mennä. Ei kyllä se pitäisi kanssa. No. Toitko sinä pallon meille? Katoppa täällä. Kato. Niin, mutta kun tällä pitää periaatteessa saada kasteltua niin kuin tää lähialue, niin tuntuu, että se riittää vaikka tästä ottaisikin sen pätkä. No, mutta ei me tarvita pitkää pätkää, jos tämä paikka niin kuin on tässä. Tässäkin on nyt sulle oho. Onko ohoja? Oh. Poistan lukiin. Pekka, mitä on keskusteltu pöydällä olemisesta? Pekka. Siihen voi mennä makkaamaan. Hyvä. Kissat hyppii pöydällä. No niin. Nythän meidän pitäisi katsoa, että kumpi pitää paremmin, Parkside vai Klaber. Hyvä. Sitten vielä siihen Niin. se nokka. Tässä. Toki jos haluaisi paremman liitoksen vielä tuohon, niin laittaisi tuo Parkside. Ei kai. Siis laitatko sä tonnekin joku Parkside? Laitan. Miksi? Se on paras. Eikö puuttu? Hää? Puuttu. No en usko. Ei varmaan puuttunut. No en löytänyt noita. Tässä oli. Ja ne oli siinä. Vai onko laittanut kaikki tuolla samalla? Älä nyt, ne on ihan universaaleja. No, olisi tyylikkäämpi, kun olisi kaikki tätä samaa sarjaa. Sä voi käsittää, No niin, anna tänne nää eläkä. mikä sulla nykyään vaivaa, kun sä et löyä mitään. Anna tänne eläkä. Sitten tää pitää laittaa sinne päähän, muuta sen lopussa vesi ulos. Eli miten se toimii? Jo sille laitetaan se. Se näyttää hyvältä. Niin sen takia laitettiin tällainen kela, että saadaan tää irti tästä seinästä. Niin toi kela on vähän täällä kaivon takana piilosta. Niin on nätimmän näköinen. Toinen voisi nyt ottaa irti ja siirtää. Kaljetauko. Ei, ensin yksi homma loppuu sitten. Loppu. Ei oo. Tuo oma homma. Ei oo. Tää kuuluu tähän. Ei oo iso homma ruuvata sitä tosta irti. Ei se oikein. Se on niin... Mehiläiset on vetänyt sen niin täyteen savia, että onko reikä tähän savia. Se ei saisi mennä rikki se osa. Pitäis vähän puistaa sitä. No niin, nyt otettiin viimein teline pois. Aika hankala operaatio, mutta onnistui kuitenkin. Tulee vähän siistimän näköinen tästäkin alueesta. Nyt sitten mietitään mihin siirretään tuo kela. Sillekin on varmaan käyttöön ihan soipapeli. Ja sitten, mitäs sitten? Sinun ottava hetki. Minun ottava hetki, mikä se on? Kerropa. Kaljatauko. Kaljatauko.
Pitää paikkansa. Seuraavaksi olutta vähän ja oliiveita. Tarvitaanko näin montaa kuutiota erilaista keramiikka tavaraa? Me voidaan tehdä projekteja. Projekteja kuulostaa jännittävältä. Ensin pitäisi löytää se sohva pöytä tuohon ulos, niin jos on ne yhdet nuoret laatut, mitä voi laatuttaa. On tosi innoissani. Mä ymmärrän. No niin, homma jatkuu. No, tutteko hommiin? Voi mahdoton. Voi mahdoton. Se tuli Tähkästä mieleen, että mun mielestä sille sai nyt varata sen. Rokotuksen. Niin. No niin. Ehkä pitää rokottaa jotain sellaista tautia vastaan, mitä Suomessa ei pystynyt. Ollaan yksi rokote annettu ja nyt pitää sitten vielä antaa se tehosta. Hyvä. Hyvä. Vähitellen aletaan autotallia järjestellä, niin saadaan nuo työkalut ja muut kaikki tarvikkeet omille paikoille, niin on vähän mukava. Ehkä ne löytyy sitten joskus. Tähän mennessä ei ole ihan hirveästi löytynyt. Puolet ajasta mennyt etsimässä. Niin, puolet ajasta suunnilleen. Täällä on sitten vielä kokoelmalaattoja tällä toisella seinällä. Tää hienot näköalat on tässä. Kiitos, että olit mukana. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa meidän kanssa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun suosikkikohta videosta. Kiitos. Mietucelli, unelma elämä Piemontessa.